No niin, sä oot nyt tänään valinnut uuden harrastuksen. Et sä haluaisitkin muistaa, tästä meidän koko idea lähti. Sä halusit, mä halusin painimaan ja sä halusit tulla kuvaamaan. Eli me tehdään sitä tänään. Vapaa painitaan. You and me, baby. Nyt mä en muista. Kyllä mä muistan, että mä sanoin siellä Porealta, että tää on homojen homma. Niin, nimenomaan. Niin, katsotaan, löytyisikö meitä sellaista homoeroittista kipinä vai ei. Mä veikkaan. Ei jumalauta, lähetään nyt. No lähetään, katsotaan. Ajaks mä? Joo, mä nyt tota paskaa ajan. Jotain ajan. Ei oo keskustelua. Ei oo keskustelua. Aaveenkään. Hei, kuules Hanski. Mitä? Jännittääkö yhtään tää painiminen? Painiminen? Ei mua oikeestaan. Mulla tuli pieni palovamma tänne yläosaan, että kun mä laitoin siihen aloe veraa tänään, mä mietin, että pitäisikö mun ottaa aloe vera mukaan ja laittaa sitä aina ekaksi kaikkiin strategisiin paikkoihin niin, että sun ote lipee. Mitä sä veikkaat tolle niinku kuntoakselilla? Riittääkö sulla kuntoa ja mitä sä veikkaat, onkohan tällainen fyysinen laji tiedossa? Mulla kunto riittää mihin vaan, mutta lihaskunto on sit toinen juttu. Et mä otan sen silleen reilusti, rennosti. Mitkä se on sun vahvuudet? Nopeet jalat. Round 1. Neljännes takana haskin, miltä tuntuu. Missä se painia? Mitä, jatkuuko tää yhdessä? Hei, oot se foreplay. Mihin asti tää? Esileikki. Mihin asti tää jatkuu? Aiku, tässä on vielä joku tunti. Ei puoli tuntia. Ei vittu. Kyllä sä selvit. Ihan tuskaa. Siis hyvin paljon on yhteistä pesäpalloreeniä. Siis oikeesti. Niin joo. Ketteryys ja kumuras haetaan, kyrys haetaan palloa, mut mä olin silloin SM-joukkueessa, kun tämmöistä tehtiin. Tää alusta on hirveen raskas. Väärä alusta, liian pehmeä. Siinä joo, se. Se vie jo mehut pienemmästäkin kaverista. No mä otan vähän mehut sinistä. Jos sä tätä jatkat niinku puoli vuotta, niin kyllä se on saavutus, jos sulla painot pysyy. Niin 8-7. No vittu, vaikka pysyis edes 8-5, niin ei kyllä vittu, mä kuihtuisin koko jo 2 kuukauden jälkeen. Round 2. Fight! Ei oo kauhean hygienistä tää. Hirveesti hikeä täällä matolla. Sit kaikki menee täällä ympäriinsä. Tää on naisetkin tuolla mun hiessä uivat. Ei voi. Tää on hyvä asento. Ja toinen olkapää nosto. Ja lähdetään heittää tonne pikkusen etuviistoon. Nostetaan heti kaveri ilmaa, sit pää alkaa painaa tonne.
En kyllä lähde vapaaehtoisesti. Hei, jatkas nyt. Kaverilla menee reeniä aikaa hukkaan. Vittu. Mulla on kohta pää tuo jossain kainalossa. Lähti ylös sieltä. Hei, mene sä kokeile. Mä kokeilen kerran. Näin. Niin on, no mennään. No. Siinä kun tulee lähtö, niin se tulee se lähtö. Flawless victory. Oho, tuutko ensi kerralla? Ei, kyllä mä taidan jättää väliin tämän vähän aikaa. Ei tuu yhteistä lajia. Ei, kun mun vakuutusyhtiö kieltää tämmöset. No, pitää sit keksiä vielä joku, kokeilla jotain muuta, jos tää ei sulle. Mennään ensi kerralla balettiin, niissäkin on pojilla trikoot jalassa. Okei. Okay. Jumalaa. Tosi kumma, jos ei tässä niinku kunto kohene, jos täällä vaan jaksaa käydä. Joo, ei tarvii kyllä salilla käydä tai jäädä. Et sanotaan, että joku nykyinen muotilaji CrossFit, niin maksaa kuin 140 euroa kuukaudessa. Ja vittu, tää saa vähintään yhtä hyvät ja koko syksyn maksaa vaan 100€. Niin ihan sika halpaa kuin sinänsä. Tehokasta. Julkisilla pääsee tohon myllypuroon vielä. Niin. Eiks tää ole hauskempaa kuin kuntosalilla käydä? Oi, ehdottomasti.